Nu har de slagit ut. Så fina. Det är superkallt. Hello! Hej! Nästan inga löv. På krusbärsbusken, men en hel massa krusbär. Det är det allra bäst när de är färska. Så sant. De är så goda när de är färska. Vi var ju egentligen inte på väg att äta bär. Nej. Men det skadar aldrig med lite C-vitamin. Bonus. Okej, så saken är den. Måste jag ha ljus. Det där. Vi har jättekalla nätter på väg nu här. Och det där. Därför så tänkte vi att vi ska försöka skydda åtminstone gurka, zucchini-plantor som inte tål Kyla. överhuvudtaget. Så vi ska försöka skydda dem så att ifall att det blir frost så... Jag hoppas verkligen inte. Det haglade ju här igår. Jo, vi har haft hagel. Ja, men not nice. Not nice. Så vi ska ta och det där försöka lägga någon fiberduk över plantorna så att vi förhoppningsvis kan få dem att fortsätta producera till mitten av november. Jo. Eller åtminstone mitten på september. Så vi ska gå... det är ens. Ja. Vi ska gå och leta. Jag borde ha en del fiberduk. Jag kollar men jag har tyvärr inte. Jag har åtminstone någonting. Vi får se om det är helt trasigt, men det funkar säkert åtminstone lite. Yes. Alltså fortfarande på väg att hämta fiberduk och började regna. Men kolla vilka underbara hallon. Ja, det här är lite ljust ännu. Ja. Men så gott. Aivan älyttömän paljon ihania vadelmia. Mä luulen, että se on pitkälti mehiläisten ansiota, että on tullut niin hienoja vadelmia. Ainakaan kelit ei ole olleet suotuisia. No niin, löytyyhän sieltä muutama. Nyt mennään katsomaan, että jos me saatais peitettyä ainakin kurkut ja kesäkurpitsat, että ne ei jäädy. Täällä ei oo nyt niin kuin, ei näytä siltä, että tulisi hallaa, mutta se ei ole ennen kuulumatonta, että sitä saattaa silti tulla. Niin se olisi kyllä niin harmi, jos yksi yö pilaisi kaikki kurkut ja kesäkurpitsat, kun ne muuten voi vielä jatkaa. Vi ska kolla läget först. Tässä on kurkut. Oj, ligger en gurka där. Jo, men där ligger det inte större där under. Ja. Mä kävin eilenkin täällä. Oi. Anoppi ja Appiukko kävi, niin käytiin katsomassa kurkuja, niin täällä. Siellä on. Joo, tuo on aika hyvän kokoinen, mutta no, annetaan niiden olla vielä. Oi, mutta tää on tässä on aika sopivan kokoinen, koska tää on tämmönen pienempi, lyhyempi kurkku, niin otetaan tämä. Ja nyt Jaha. tulee vettä. Taas sataa. Ja kesäkurpitsa. Vill du ta? Oj då, Vill du ha? jag kan nog ta. Ja. Oj.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Twist it. Jag får inte. Oh ja, Okej, jag fick never den. mind. Ja, ja. Bra så. Oj. No niin kivat. Sunburst. Joo. Jep, no ainakin on pitkä. Tää on ihan pitkä harso. Koitetaan saada se tänne nyt. Mä yritän laittaa tämän kameran johonkin. Sehän on sillä lailla, että kurkut, kesäkurpitsat, myös kurpitsat, ne on tosi hallanherkkiä. Ja meillä on tässä myös grassia välissä, niin se ei siedä yhtään hallaa. Och inte heller de här gröna bönorna, inga andra bönor heller, tål frost. Så att man får ju täcka över det man kan och hoppas på det bästa. Liksom. Oj, jag hoppas så att rävsvansen ska få blomma och göra frö, för den är ju bara så söt. Ljuvliga färger. Vad sa du? Ljuvliga färger. Se nu på de här. Eikö ole kyllä ihania? Unikkoja. Nämä on sellaisia, että siis nämä siemenet käy leivän päälle. Tai muffinseihin tai whatever. Mitä vaan. Den här har blommat ut. Ja. Och de här har inte ännu blommat. Den har blommat ut. Det här har inte ännu blommat som hänger så här. Jep. Den här är vit också. Ja. Ja, den har jag inte sett förut. Jaha. Nej, jag har inte sett På vita. gården också vita. Du har? Joo. Ja, okej. Nämä on siis nämähän on, nuput on vielä tämmöisiä pyöreitä pehmeitä, ja sitten tämä, jos nyt jollekin ei ole tuttu, niin tää on se siemenkota. Ja nyt ei zoomaa siihen. Sitten kun tää on ruskea ja kuiva, niin tuohon ilmestyy sellaiset pienet reijät tuohon reunan alle. Ja silloin voi kerätä siemeniä näistä. Silloin ne on niinku, silloin niistä lähtee ensi vuonna kasvamaan. Ja nehän on myös tosi koristeellisia nämä siemenkodat sellaisenaan. Vad skönt med lite sol. Ja. Även om det är Here så comes the kallt. sun. Ja, here she comes. Ja. Oh. Oj. Vi väntar fortfarande på att solrosorna ska blomma. Och de blommar ju inte ännu. För det har varit så kallt. Alltså det var ju hett 4 veckor i juli. Men annars har det varit kallt. Ja. Och vi hoppas fortfarande på att vi skulle få frö. Solrosfrö. Det är mest för djuren som vi vill ha det. Men vi kan inte skydda allt det här med fiberduk. Näyttää aika pieneltä pläntiltä, mihin me ollaan saatu. Nyt se on jo pois paikoiltaan tuosta kesäkurpitsan päältä. No niin isot nämä kesäkurpitat, että vaikka siinä on nyt niin kuin tuplana harsoa, niin se ei taho riittää. Mutta uskotaan, että se menee hyvin. Tuolla on kukko. Tuolla takana. Kävelee kukko. Missä takana? Tuolla. Niin siellä aidan päällä. Jaha. Joo. Ne on mun karkuripojat.
Siellä yksi liikkuu. Siellä. Ja tuolla. Hello. Tuolla kanssa yksi. Ja siellä yksi menee. No niin. Mutta kuten näkyy, tämä me kurpitsa-rivi on aika leveä, niin sitä on ihan mahdoton peittää. Looking good. Va? Försök visa den en gång till men som inte riktigt. Den är så mycket större i verkligheten än den ser ut på bild. Ja, ser du en liten... You can move to another place. Thank you. Jep. Och pumpa. Vilken ska jag visa? Jag kan visa på den här. Här är ett par stycken. Pumpa. Nu är det här skalet alldeles mjukt. Jag kan trycka hål i det med min nagel. Så här. Så det är inte nära heller moget. Då när en pumpa blir mogen så att den också kan liksom förvaras hela vintern i praktiken. Då är skalet hårt. Nu, på den här pumpan är det mycket hårdare skal men ännu inte hårt. Ser att man kan ännu... Jag kan få... Liksom det är lätt att trycka med nageln där. Men när det blir hårt då är det lätta att förvara hela vintern. Och det är ju därför vi också hoppas att det inte ska frysa än. Nu börjar också de här kolplantorna bilda huvuden. De är så fina! Ja tämä Glory of Enkuitsen, niin näitä ollaan jo täältä poimittukin. Punaiset ei ole vielä muodostanut päätä. Ja sitten nämä on nyt just sitten vaiheessa. Tässä on yksi Glory of Enkuisen yhtäkkiä välissä. Och här är Marina di Chioggia som ska bli grön, mörkgrön. Och det här är inte grönt så det är inte heller ens nära att vara mogna. Joo. Mutta tämän siis kurpitsamaan peittäminen harsolla on ihan mahdotonta, ei onnistu. Niin suojataan se mitä me voidaan suojata. Ja tämä me suojataan sitten niin kuin rukouksin ja pyynnöin vain. Ei oikein paljon muuta voi. Går inte att gå där längre. Man får komma. Nej, det är lite trångt. Det finns ett knep om man vaknar tidigt innan solen går upp och upptäcker att nu är det frost. Så då kan man gå och hälla vatten på sina stackars frostbitna plantor innan solen når dem. För då det där... Tyget har farit redan. Ja, tyget blåser iväg. Men hinner man hälla vatten på dem så då gör inte frosten så mycket skada. Det på något sätt hjälper växtens celler att komma över den här chocken att det har frusit. Det här gäller ju förstås bara om det är en lätt frost. Nej, det behöver inte vara minusgrader utan det är bara en frost som lägger sig på växterna. Då kan man hälla vatten på och då kan de klara sig på det sättet. Ja sitten esimerkiksi tuolla jossakin Etelä-Euroopassakin jopa, jos tulee hallaa tai on tiedossa, että on hallan vaara jossakin esimerkiksi viiniviljelmillä, niin siellähän on myös hirveän laajat alueet, niin siellä rakennetaan tavallaan kokkoja tai semmoisia isoja lyhtyjä, tehdään sen koko alueen ympärille, niin kuin ja sitten kun sytytetään sen alueen ympärille niitä kokkoja, niin se auttaa suojelemaan sitä aluetta, että siihen ei tule hallaa. Ja tietysti tässä on aina se, että jos nyt on luvattu 10 astetta pakkasta, niin siinä ei enää mikään auta. Mutta jos
on semmonen nollan paikkeilla ja on niinku, voi ajatella, että nyt mun kannattaisi vielä yrittää suojella näitä mun kasveja niin, että ne ehtii kypsyä, että tuossa näyttäisi olevan sitten vielä vähän lämpimämpää keliä tulossa. Niin kuin me nyt tässä toivotaan, että olisi vielä lämmintä, niin sit voi yrittää tehdä niin. Vår första frost ligger i allmänhet kring den 10 september, så att nu är det ju väldigt tidigt om det blir frost nu. Så vi hoppas verkligen att det inte blir frost. Fixat. Well done Mona, well done. Mieti ihop det. Zucchini. Gurkor. Och där andra raden är det där gröna bönor. Vi har inte tillräckligt med fiberduk för att skydda dem alla, men man kan ju köpa mer också. Det är ju inte en produkt som håller hur länge som helst. Men selleri bryr sig inte fast det är lite svalt. Det går bra. Den klarar sig. Och som sagt, säkert har jag sagt det 1000 gånger. Kål. Bryr sig inte. Även om det är -5 så är den okej. Så att dem behöver vi inte skydda. Allt det här. Bloop, totally fine. Och där har vi grönkål där längst bak. Och det där. Sen har vi här mangold. Jag kommer inte ihåg hur det är med mangold. Kommer du ihåg hur det är med mangold? Klarar den sig? Nej, jag kommer inte alls ihåg. Inte alls. Jag tror att den klarar sig. On aika varma, että tuo mangoldi ei niin kauheasti välitä, vaikka tulee vähän viileä, mutta ehkä se välittääkin. En tiedä. Kolla upp saken. No, meillä ei kuitenkaan ole, meillä ei ole yhtään enempää nyt harsoa, että kyllä mä luulen, että nämä kurkut ja kesäkurpitsat ja nuo pavut on nyt ne, jotka saa, jota me priorisoidaan. Joo. Toivottavasti vaan ei mene Pakkaselle. Ja vaikka siis ei mä en usko, että menee pakkaselle, mutta hallaa voi tulla kuitenkin. No ettei tulisi vaikka sitäkään. ei tällä hetkellä näytä, että olisi ihan suuri riski, mutta ei olisi ensimmäinen kerta. Jos sulla on nyt siis jotain taimia, mitä pitäisi suojella, niin Nyt kannattaa niitä suojella. kannattaa suojella. Itse asiassa, koska me julkaistaan tää lauantaina, niin se on It's too late. It's too late. Täällä on just perjantai vastainen yö ja lauantai vastainen yö. Ne on ne, mitä on niin luvattu kylmimmät yöt. Mutta todennäköisesti niin tämä tulee tapahtumaan myös tulevaisuudessa. Joo. Niin, jos et nyt ehdi suojelemaan For the sun future. taimia, niin sitten voi joskus myöhemmin. Och det ska vi väl ännu säga kanske att om du har någonting i växthus, så i växthus kan man ju använda såna här, alltså värmeljus under en terrakottakröka för att hålla värmen. Sen måste man ju ha värmeljus som brinner tillräckligt länge. Joo. Man kan också använda gravljus. Joo. Mä oon monta kertaa siis monesti kyllä keväisin laittanut hautakynttilöitä. Ihan muutama, niin kuin tommosen, kun mun toinen kasvihuone on 12 neliötä, niin 3 tai 4 hautakynttilää sinne palamaan, niin se pikkasen lämmittää. Eihän se pidä lämpimänä, mutta se kuitenkin vähän auttaa. Että kaikkia niksiä voi keksiä. Tietysti on olemassa patterit. Joo. Tai ehkä ne kynttilät auttaa paremmin, helpommin, Niin, halvemmin. Jos ei ole siis sähköä siellä tai vedettävissä, niin varsinkin aikaisin keväällä, jos on vaikka lunta maassa, niin ei ehkä halua ruveta vetämään sähköä sinne. Niin, Pikkunen kamiina vaan. niin rakentaa kamiinan ja formin ja sillä lailla. Joo, no mutta tsemppiä sunkin syksyyn. Toivottavasti
sun taimet selviää.